Helpotusta ahdistukseen ja stressiin. Onko elämässä hetkiä, jolloin ahdistus kaatuu päälle? Esimerkiksi perjantai-iltaisin rankan työviikon jälkeen, kun olet yksin kotona, etkä jaksanut lähteä kenenkään kanssa ulos. Aamuyöllä, kun heräät ja huomaat sydämesi lyöntien tuntuvan koko rintakehällä ja mietit, onko kyse vaarallisesta sydänoireilusta. Tai arjessa, kun sinua kohdellaan epäreilusti tai sinulta odotetaan kohtuuttoman suurta työpanosta. Hakeudutko ahdistuksen noustessa terveyspalveluihin arvioon ja maksat siitä sekä aikaa, mielipahaa että rahaa? Tai turvaudutko pilleripurkkiin tai päihteisiin? Entä olisiko kuitenkin muitakin vaihtoehtoja, sellaisia, joita ei ole viime aikoina tullut mietittyä? Hei, minä olen Eija, taustalla on tuttu tunne. Tämä video ei ole terapiaa, ei terveydenhuoltoa tai sosiaalihuoltoa. Puhun viime vuosina keskusteluun nostetuista näkökulmista, jotka ovat saattaneet jäädä vähemmälle huomiolle arjessamme. Puhumme arkielämästä ja siihen aiemmin tiiviisti sisältyneistä asioista, joiden rooli viime vuosikymmeninä on vähentynyt arjessamme, vaihtunut muihin toimintoihin. Tiesithän, että uusimmat psykologiset ajatussuuntaukset valottavat yhä selvemmin, miksi ja kuinka tämän tyyppinen arjessa tekeminen, käsillä tekeminen ja luova itseilmaisu tukevat hyvinvointiamme. Ensin lyhyt pala historiaa. Minun lapsuusaikanani ja erityisesti minun äitini ja sitä vanhempien sukupolvien arjessa olemme joutuneet tekemään päivittäin tai lähes päivittäin käsiämme, kehoamme ja koko ajatuskapasiteettiamme hyväksi käyttäen erilaisia silloisessa arjessa tarpeellisia asioita. Kun yhteiskunta on kehittynyt, on elämä muuttunut helpommaksi ja fyysisesti vähemmän raskaaksi. Samaan aikaan monet noista aiemman arjen välttämättömistä tekemisistä ovat menettäneet merkitystään, vähitellen jopa unohtuneet suurimmalta osalta perheitä. Nämä kyseiset toimet tai taidot ovat jääneet vain muutamien harrastelijoiden käyttöön heidän luontaisen kiinnostuksensa, arvostuksensa tai kollektiivisen tiedon ansiosta. Arkemme muuttumisen myötä kuormitumme nykyään enemmän psyykkisesti kuin fyysisesti. Toisaalta meille on mahdollistunut entistä enemmän aikaa, jolloin voimme vain olla. Lisäksi ihmiset asuvat nykyään entistä enemmän yksin ja suhteet sukulaisiin tai muihin ovat todella väljähtyneet tai olemattomat. Aiemmassa suomalaisessa tiiviimmässä perheyhteisökulttuurissa ihmiset oppivat monia asioita huomaamattaan, olemalla osa tekevää ja toimivaa yhteisöä, seuraamalla vanhempien ihmisten toimintoja. Ja osa tästä oppimisesta tapahtui enemmän tai vähemmän tietoisesti, osa huomaamatta. Koska esimerkkejä ei voi ottaa ja julkaista ihan kenestä tahansa, kerron äitistäni ja itsestäni. Lapsena tunnistin äitini tekemisessä kaksi asiaa, vaikka en hänen tunteitaan tietoisesti tunnistanutkaan. Tietyissä tilanteissa hän teki kaikki raskaimmat omakotitalon pihatyöt, kunnes saapui rentoutuneena keittämään kahvit. Riideltyään isän kanssa hän vei usein matot ulos telineelle ja tomutti ne. Voi sanoa, että suorastaan hakkasi niitä. Itse olen tunnistanut kaksi asiaa. Kun ajatusmaailmaani hiipii huoli, pelko tai alkaa nousta ahdistuneisuutta, harhautan ajatuksiani, työllistän niitä. Suuntaamalla täyden huomioni ja keskittymällä sopivasti haastavaa aivotyötä vaativaan toimintaan ohjaan aivoni ja ajatukseni pois huolesta, pelosta tai ahdistuksen tunteesta. Minulla toimii parhaiten neulominen ja muut käsityöt, kirjoittaminen ja liikunta. Tässä oli kaksi erilaista pinnallista lähestymistapaa siihen syvempään ajatukseen, mistä kohta puhun. En oikeasti tiedä äidin kokonaisuutta, koska olin lapsi ja koska olin äitini lapsi. Ulkopuolinen osaisi sanoa siitä enemmän ja tarkemmin. Lisäksi yksi tykkää yhdestä, toinen toisesta asiasta. Tässäkin on kyse myös siitä, mistä ihminen tykkää.
Ajatus siitä, että aktiivinen ja tarkoituksellinen huomion suuntaaminen miellyttävään ja hieman haastavaan tehtävään voi syrjäyttää negatiivisia mielensisältöjä ja vähentää ahdistusta, on saanut tukea sekä subjektiivisista kokemuksista että tutkimuksista, jotka mittaavat esimerkiksi stressihormonitasoja tai aivojen aktiivisuutta luovan toiminnan aikana. Miksi ajatusten tarkoituksellinen suuntaaminen auttaa? Kyse ei ole vain passiivisesta arkiaskareen suorittamisesta, hyödyllisestä ajanvietteestä, vaan aktiivisesta mielen harjoittamisesta ja ohjaamisesta kohti rakentavampaa ja rauhoittavampaa tilaa. Kun ohjaamme aivomme keskittymään tiettyihin arkiaskareisiin, luovaan toimintaan tai käsillä tekemiseen, annamme mielellemme mahdollisuuden levätä ahdistavilta ajatuksilta ja koemme syvempää läsnäoloa, koemme rauhaa. Nämä voivat olla kertaluontoisia toteutuksia tai niitä voi toistaa säännöllisesti tai tarpeen mukaan. Joissakin yhteyksissä puhutaan tästä samasta asiasta sanomalla anna aivoillesi projekti. Aivojemme kyky käsitellä informaatiota on rajallinen. Kun keskitymme intensiivisesti johonkin luovaan projektiin, suuri osa kognitiivisesta kapasiteetista on varattu tähän tehtävään. Tämä jättää vähemmän tilaa ahdistuneille ajatuksille ja huolille. Mieluisiin projekteihin ja luovaan tekemiseen keskittyminen kiinnittää meidät tähän hetkeen. Sen sijaan, että mieli harhailisi menneisyydessä tai tulevaisuudessa, se on kiinni nykyhetkessä ja nykyhetken aistimuksissa, materiaaleissa, väreissä, äänissä sekä tehtävän vaatimuksissa, kun tehtävä on sopivan haastava. Tämä läsnäolo nykyhetkessä on itsessään tehokas ahdistuksen lievittäjä. Monissa arkiaskareissa, käsitöissä ja luovissa prosesseissa on toistuvia rytmisiä elementtejä. Esimerkiksi neulominen, virkkaaminen, tiettyjen kynänvetojen toistaminen piirtäessä, siveltimen liikkeet maalatessa, höylän tai taltan käyttö puutöissä tai esimerkiksi perunapulikan käyttö, kun teet perunamuusia. Tällaiset rytmiset toiminnot voivat rauhoittaa hermostoa ja edistää rentoutumista, mikä vähentää fyysisiä ahdistuksen oireita. Luovat projektit sisältävät usein tarpeen ratkaista pieniä ongelmia ja haasteita. Näiden ratkaisemiseen keskittyminen vie mielen pois suuremmista, ylivoimaisiltakin tuntuvista huolista ja antaa tunteen kyvykkyydestä ja hallinnasta. Antaa uskoa siihen, että voi hallita edes jotakin omassa arjessa ja elämässä. Valitsenko sitten fyysisen vai luovan tekemisen ja miksi? Me emme useinkaan enää tomuta mattoja, emme tee käsivälinein perunoista perunamuusia, emme kirnua maidosta voita. Harva meistä hakkaa halkoja tai omaa edes mahdollisuuden sellaiseen. Fyysinen liikuntasuoritus on toki mahdollista ja useilla arjessa käytössäkin. Luovat ja käsin tehtävät toiminnot vievät helposti tilaan, jossa uppoudumme täysin tekemiseen. Aika katoaa, itsetietoisuus hämärtyy ja koemme syvää keskittymistä ja nautintoa. Tämä flow-tila on omiaan vähentämään ahdistusta ja murehtimista, kun mieli keskittyy käsillä olevaan tehtävään. Se tarjoaa tervetulleen tauon negatiivisista ajatuskehistä. Luova tekeminen tarjoaa luontevan tavan harjoittaa tässä hetkessä olemisen taitoa. Käsityöt ja luovat prosessit vaativat usein keskittymistä yksityiskohtiin, toistuviin suorituksiin tai materiaalin tuntemiseen. Tämä edistää tietoista läsnäoloa, kykyä olla tässä hetkessä hyväksyvästi. Läsnäolotaidon eli mindfulnessin on todettu tehokkaasti vähentävän ahdistusta ja parantavan mielialaa. Luova tekeminen antaa mahdollisuuden ilmaista tunteita, ajatuksia ja kokemuksia, joita voi olla vaikea pukea sanoiksi. Maalaaminen, kirjoittaminen tai jokin muu käsillä tekemisen muoto voi toimia turvallisena kanavana käsitellä vaikeitakin tunteita, kuten yksinäisyyttä tai ahdistusta. Tämä itseilmaisu voi lisätä itsetuntemusta ja helpottaa henkistä taakkaa. Projektin aloittaminen ja sen loppuun saattaminen
Oli kyseessä sitten neulepaita, maalaus, novelli, linnunpönttö, vene tai RC-auto, tuottaa vahvan tunteen onnistumisesta ja pätevyydestä. Tämä kokemus voi kohottaa itsetuntoa ja antaa tunteen oman elämän hallinnasta, mikä on erityisen tärkeää ahdistuneisuudesta kärsiville. Pienetkin onnistumiset ruokkivat positiivisuuden lisääntymistä. Vaikka moni luova harrastus voi olla luonteeltaan yksilöllinen, ne voivat myös toimia siltana muihin ihmisiin. Käsityöryhmät, kirjoittajapiirit, taide- tai puutyökurssit tai vaikkapa lennokin tai RC-auton rakentamisen ympärille kootut ryhmät tarjoavat mahdollisuuden jakaa kokemuksia, oppia toisilta ja solmia uusia sosiaalisia suhteita. Myös verkossa jaetut luomukset ja niistä saatu palaute voivat vähentää yksinäisyyden tunnetta. Erityisesti ryhmämuotoisten luovien interventioiden on havaittu vähentävän masennusta ja ahdistusta sekä lisäävän sosiaalista hyvinvointia. Luova toiminta aktivoi useita aivoalueita ja voi edistää aivojen muovautuvuutta, neuroplastisuutta. Aivomme voivat muodostaa uusia yhteyksiä, kun niitä sopivasti käytetään ja härnätään. Tästä saattaa olla apua ajatteluprosessien joustavuudelle ja se taas helpottaa arjen haasteista selviämistä. Ja sillä tekeminen, kotitöistä nauttiminen ja käsityöpohjaiset toiminnot voivat tuoda lyhyen aikavälin parannuksia muun muassa ahdistukseen, stressiin, masennukseen ja yleiseen hyvinvointiin. Niitä on myös helppo toistaa aina tarpeen mukaan. Myös etäyhteyksin toteutetuista taidetyöpajoista on kuulemani mukaan ollut ahdistusta ja yksinäisyyttä lievittävää ja vähentävää apua. Ne myös lisäsivät osallistujien yleistä hyvinvointia. Käsillä tekeminen ja luova toiminta tarjoavat monipuolisen ja tehokkaan tavan tukea ihmisen hyvinvointia. Ne eivät ainoastaan tarjoa miellyttävää ajanvietettä, vaan vaikuttavat syvällisempiin psykologisiin prosesseihin, jotka auttavat selviytymään yksinäisyyden ja ahdistuksen tunteista, auttavat nauttimaan tästä arjesta. Kiitos sinulle seurastasi ja ajastasi. Pidetään itsestämme huolta.